Joo. Voi mahdotonta. On tuota toistakymmentä astetta, kolmattakymmentä astetta on lämmintä täällä. Kello takkoo tuota 6:30 ja ollaan lähdössä nyt sinne Karjaalle ja tuota käydään Karjaanjaan kotia sieltä Karjalta ja Raaseporin kautta. Ja ehkä Amsterdamissa pysäyttää kahville sitten, jos on huoltoasemat auki. Antwerpenistä sitten laitetaan tuonne Ägähalon poloja. Siitä pitäisi välillä ottaa se rukkikyytti sitten. Lähdetään mä ajamaan ja otetaan vaikka sitten takaisin tullessa tai kotopihassa takaisin, niin valokuva, yhteisvalokuva minusta ja rukista. Vaihan passi tuonne passiin kuvaksi se sitten rukki ja minä. No niin, ja päälehissä nyt se on taas semmonen homma, että reissussa on käyty ja kello on tuota, kello on sitten 10 illalla kohta. Tai no nyt se on vasta puoli kymmenen, mutta me tuota vielä otetaan varmaankin alas. Eipä tuossikaan selvitty ilman letkurikkoja, niin paukahtelee nuo kaikki letkut tuolta. Letkut ja putket poikki. Mutta se nyt on ollut tievossakin, että ne pitää uusia tähän. Tuommoinen toita. Toi otan, jos et muuta saa. Kyllä ne jonkun tunniseteli silti maksaa nuo kirjapsut, mutta ilmakumirenkailla ja dieselirukki se nyt on. Ja 4400 kiloa painaa ja 3000 kiloa nostoteho. Ja tuota, sillä muodoin otan mä alas se ja kumminkin turvahytti ja semmoista ja tuommoista ja näkemiin näin sitten. Joo, siellä lätäkkö tulee tosiaan yksi putki. Yksi putki tuosta. No, kaikki putket ihan lahot, niin ne täytyy vaihtaa. Siinä se. Sammutan vesken. Siinäpä se on. Nämä on tuota, nämä on kyllä niin valmista kauraa nämä. Nämä että tiedäkään. Tuon valammimmaksi ne ei tulekaan ennen. Semmonen. Häkliveli. Niin arvokkaapa mitään nyt. Nyt arvokkaa tuota kesäkuntoon. Pahasti on rellahtanut muutama kilo paino. Liiankin muutama kilo varmaan, niin tuota nyt pyörähtää jalkapallokausi käyntiin ja tuota käydään 1,5 tuntia juokseen tai sitten minulla on myöskin melko veikkiä maalivahti tarvittaessa, jos väsähtää juoksemissa. Niin tuota semmonen homma oli mulla tuossa vaan, että arvotkapa minkä tuota isänmaa teki mulle. Isänmaa minkä antaa, niin se ottaa takaisin. Näköjään. Tuota tuli kutsunnat. Kutsunnat tuli tuota ja kertausharjoitus. Laaki iski päällensä. Mulla on tuota no skersnanttina lähtenyt lätkimään armeijasta ja 95 vuonna kun se oli ja 2000 vuonna taisi tulla tuota tai 2001 jompikummin, niin
kertausharjoitus kutsu 2 viikon ja mä sitten mielihyvin tulee on jos hommaan, että toimitusjohtajan tähän yhtiöön 8 viikoksi, niin tuli kirje, että ei tarvitse tulla, vaikka minä en ehdottanut semmoista, että minä tuu, oli tarjosi siinä, että jos toimitusjohtaja tulee tuuraan, niin tulee. Sitten ei sen koomin mitään. Mä että tämä on unohdettu. Tuli mulle ylennyksiä kuitenkin, kenraalimajuri varmaan on jo, niin Urho Kekkonen ja Koivuston Mauno lähetteli mulle noita ylennyksiä aina. Niitä on tullut kyllä ja eikö viime viikolla kuulkaa tuli lappu, niin saa laaki. Syyskuussa kertausharjoituksiin ja salaiseen paikkaan. No logistiikkajoukkuessa, kun mun aseseppä kersanttia, niitä ei koulutettu kuin Kokkolan asekoulussa silloin muutama 10, 27 vai 30, kun siellä oli niitä oppilaita Suomesta kaikki, pari prikaatista aina. Ja niin mulle ei sitten varmaan ole keksitty niitä hommia, ne on vain niitä ylennyksiä antanut mulle aina kahtonne, että tuolle voi lähettää. Niin logistiikkajoukku. Lähenpähän sinne levähtelle viikoksi salaseen paikkaan. En sano mihin, mutta Haapajärvelle kuitenkin pitää mennä. Saattaa olla siellä, niin että jos joku on silloin menossa, niin samalle kurssille kutsuntoihin sitten. Kuhtuvat kertausharjoituksiin vanahan kulkkaan. Niin se vain on. Pitää se käydä Saa vielä pari ylennystä. Nyt minä lähden pelaamaan jalkapalloa ja auta armias, jos minä sen pallon saan tavoitan vaan kulkkaan, niin mä potkaisin niin kauasti, että ei sillä tontilla enää nähdä sille iltaa. Kuntoilu alkakoon. No niin, juipelot täällä meitä viheriäiset. Pieliäiset niityt. Ei kun viheriäisethän se oli. Hyvää kenttää. Yhtenä iltana oli hanhenpaskaa täynnä tuo kenttä. Niin piti sanoa, että yhtenä iltana oli hanhenpaskaa täynnä tuo kenttä. Hanhet oli istunut tuohon ja olihan se hirvittävä pelattava. Semmosia lehmänpaskan kokoisia rinkuloita oli.